Katsotaanpa mitä tässä nyt tulee käymään. Nyt on N-asento käytössä ja kokeillaan painaa sitten vaikka on tuo pakki nyt käyttöön. Joo. Muuten hyvä, mutta kakkonen silmässä, eli joku on pikkusen nyt ituilla. N. Mikäs tosiaan plussaa, eli ykköstä pesää. Joo, no muuten kiva, mutta pitoinen silmässä. Katsotaanpa uudestaan. Katsotaanpa vaikka uudemman kerran laittaa pakkia. Tässä Joo, pakki siinä. Mennään se kivasti mennä. Missä se oli se N? Onko sulla N kourassa? Painahan N. Joo, vapaa. Onko sulla plussa siinä jossakin? Oo, painahan plussa. Joo, pitää säätää toi vielä kun se ottaa tonne sylinteri tonne ilmeisesti kiinni. Tonne alle.